No niin, nyt on torstai-ilta. Ollaan täällä kulttuuritarjontaan tutustumassa Prahassa. Kyllä, olemme tässä videota tekemässä. Tässä on virolainen eestiläinen kämppikseni Hannes, a.k.a. Honzo, kuten paikalliset sanoo. Ja siinä on toinen mun kämppis. Hän on Thomas, a.k.a. Tomasi. Tomasi. From France. Yes. Yes, he's France. Okei, Ranskasta. Jep, ja ollaan ihan ydinkeskustassa. Tossa oltiin Kaljalla jossakin hyvin hienon näköisessä kuppilassa ja nyt ollaan lähdössä takaisin meidän asuntolaan päin tuonne Praha kutoseen. Ja en kyllä tiedä yhtään missä ollaan. Tällaisia jänniä kujia on täynnä ja jännän näköisiä taloja ja en sitäkään tiedä, että näkyykö ne tähän videoon ollenkaan, mutta joo, nauttikaapa tästä ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin.